No niin, morjesta taas. Tällä videolla katsotaan vähän tätä DJI:n uusinta Osmo Pocket 3, mikä julkaistiin tässä viikko sitten. Eli tämä Pocket-sarjahan on tunnettu siitä, että siinä on tässä kamerassa oma 3-akselin gimbali suoraan kiinni, samanlainen kuin noissa droneissa. Julkaisuajankohta osui aika hyvin tähän omaan kamerakaluston päivitykseen. Eli minä olen aikaisemmin kuvannut tällä Osmo Pocket 1, mikä on jo monta vuotta ollut markkinoilla. Ja näiden välissä on myös Osmo Pocket 2, että tämä oma hyppäys nyt tapahtui sen kakkosen yli suoraan. Että vertailen tässä vähän nyt tätä ykkösversioa tähän viimeisimpään kolmosversioon. Ja ensimmäisenä tästä nyt voi niin kuin sanoa suoraan näin niin kuin vertailussa on niin kuin fyysinen koko. Eli tämä on jonkun verran isompi ja painavampi tämä uusi. Mutta se ei sinällään ole kyllä välttämättä huono juttu. Varsinkin tälle niin kuin omankin käteen, niin tämä on tosi pieni tämä ykkönen. Että tämä on ihan mukavampi pidellä jo. Tämä on vähän paksumpi ja painavampi, niin tästä tulee heti vähän semmoinen jämäkämpi ote. Ja tästä koosta johtuen tähän on saatu myös tämä tosi paljon isompi näyttö. Näyttö verrattuna tuohon vanhaan, että se oli ehkä tämän semmoinen kompastuskivi monesti, kun itsekin laittaa peukalon tuohon näytön päälle, niin se koko näyttö on siinä vaiheessa peitetty. Ja siitä pitäisi tehdä kaikki asetukset sun muut. Muuten ovat niin kuin toiminnaltaan hyvin samanlaisia. Koska minulla on tätä ykköstä tullut käytetty, niin minulla oli tämä DJI:n Mimo-appi puhelimessa jo, mikä tarvitaan, kun halutaan puhelimella niin kuin päästä kiinni asetuksiin. Ja silloin se myös tuon puhelimen näytön näyttämään sen kuvan, niin se on helpompi siitä isolta näytöltä katsoa. Ja huomasin sitten, kun tämän otin käyttöön, tämän uuden Pocket 3. Siis vanha versio ei sitä appista löytänyt suoraan tätä kolmosta. Ja sitä appi ei löytynyt enää Play-kaupasta. Eli se piti ladata tuolta DJI:n omilta nettisivuilta ja asentaa sitä kautta. Ja siinä kävi myös semmoinen, että kun minulla oli jo se vanha sovellus, niin se ei antanut päivittää sitä siihen päälle. Eli piti ensin poistaa vanha sovellus kokonaan puhelimesta ja sitten asentaa uusi, niin sitten se rupesi toimimaan ja pääsi kiinni tähän puhelimella. Että pienenä vinkkinä, jos jollakin muulla on ongelmia, niin se vanha poistaa sieltä DJI:n nettisivulta ladata se appi kokonaan. Ja se, mikä tässä ykkösessä aina oli vähän semmoinen ongelmakohta monesti itselle, niin tässä oli aika suppea tämä kuvakulma. Ostin kyllä tämän laajakuvalinssin, mutta tämä ei vielä älyttömästi levennä sitä. Tähän laitan vierekkäin nyt tuosta. Kuvasin näillä molemmilla, kamerat oli ihan vierekkäin samalla resoluutiolla. Niin tuosta näkee tosi äkkiä kyllä, miten paljon suppempi se on tuo ykkösen kuva verrattuna tähän kolmoseen. Ja sitten tässä on vielä vertailuna, kun molempiin laitetaan tämä laajakuvalinssi, että miten paljon se tuo lisää sitä avaruutta. Ja toinen, mikä tässä ykkösessä monesti saattoi tulla vastaan, niin akun koko. Eli tämä ei kovin pitkään tällä kuvata ilman lisävirtaa. Niin siinä on kanssa iso hyppäys tähän kolmoseen. Tässä on isompi akku. Ja sen lisäksi tähän Creator Compoon tuli lisäakku, missä on noin 60% lisävirtaa tähän. Saa ihan suoraan tökkäämällä kiinni. Saa kyllä kuvata pidempiäkin sessioita tällä kameralla verrattuna tuohon ykköseen. Tästä on olemassa jo tosi paljon teknisiä hyviä videoita, vertailuvideoita tästä Pocket 3, ainakin englanninkielellä. Joten en nyt niin paljon noihin teknisiin tietoihin paneudu tällä videolla, mutta pakko mainita tämä kennon koko. Tässä on
todella paljon isompi kenno, mitä tässä, joka osittain johtaa myös tähän koko muutokseen fyysiseen. Mutta koska se on isompi kenno, niin tässä on tosi paljon parempi tämä hämäräkuvausominaisuudet. Eli kävin tuossa yksi ilta kuvaamassa tuossa pihalla, kun oli jo aivan täysin pimeätä. Tästä näette vähän vertailuna, että miten musta tämä kuva oli tällä Pocket 1. Periaatteessa ei niin kuin saa niin kuin mitään selvää. Versus tämä Pocket 3 kuitenkin niin kuin näytti sen ympäristön kuitenkin aika valoisana. Totta kai kuvanlaatu ei ole enää mikään paras, koska siellä oli todella pimeä ulkona, mutta ihan vertailuna, että kyllä siellä niin kuin materiaalia saa hämärissä olosuhteissa. Molemmissa tässä kamerossa on Active Track, eli se sovelluksessa laitetaan seuraamaan kohdetta. Totta kai se on tässä vuosien aikana kehittynyt. Olen käyttänyt sitä joskus tässä ykkösessäkin, ja ihan se tuntuu toimivan siihen käyttötarkoitukseen, mitä on käyttänyt. Ja tässä testasin nyt tällä kolmosessa vähän tuolla pihalla, että pysyykö se miten hyvin esimerkiksi tuommoisen nopeamman objektin seurannassa. Ja tässäpä näette vähän siitä pätkiä. Niin. Hyvä. Jees, testataan tätä Active Trackia. Eli tätä automaattista seurantasysteemiä. Mulla on Milo tässä apuna. Milo tässä apuna nyt vähän, että miten se pysyy kovemmassa liikkeessä mukana. Ootko Milo valmis? Milo on aina valmis. Milo on aina valmis. Hyvä. Maahan. Hyvä. Odota. Saat. Hyvä. Hyvä Milo. Hyvä. Jes. Hyvä. Taas kadottaa. Tilentän. Hyvä. Tile. Hyvä. Hyvä. Hyvä poika. Tule. Hyvä. Jes. Noin. Ala tänne. Seuraa. Hyvä. Hyvä. Jes. Hieno. Hyvä. Nyt tuntuu pysyvän kamera vähän paremmin. Hyvä. Putkeen. Hyvä. Hyvä poika. Jes. Siinä ei kestänyt kamera mukana. Ei kestänyt kamera mukana. Tällään tänne. Katsotaan, saako se sut takaisin kiinni. Jes. Ihan ei koiran mukana pysyttää kamera, mutta tuommoisessa hittamassa vauhassa kyllä se sinä seuraa aika hyvin. Hyvin, mutta Milo on vähän liian nopea liikkeessä, niin hävittää kyllä tuossa. Varsinkin putkessa se vettää niin nopeasti läpi. Ja koira häviää näkökentästä, niin se ei kerkki sitä reagoida tuolla putken toisessa päässä. Joo, eli kuten näette, niin kyllä se seuraa, mutta ei pysy ihan mahdottoman nopeiden asioiden perässä kuitenkaan. Mutta mihin tämä on niin kun selvästi tarkoitettu, niin on ihmisten seurantaan. Eli tässä on tosi tarkasti, se ottaa kyllä tuo kasvon tunnistuksen. Ja se on tosi kätevä tuossa, mitä testasin, että laittaa sen kasvon tunnistus seurannan päälle ja kävelet kameran eteen, niin se lukitsee suoraan sun kasvoihin. Sinun ei tarvitse olla sillä kameran takana sitä asettamassa tai kännykästä valita. Niin tämmöinen niin kuin yksin kuvaajalle tämä on tosi helpoksi tehty, että sä varmasti oot, niin kuin, että oot varmasti siinä keskellä sitä, tai siinä kohdassa ruuttuu, mihin sen säädät. Sen voi säättää myös alareunan, jolloin se pitää kasvot alareunassa ja seuraa pääliikkeitä sen mukaisesti. Et monessa on varsin näppärä. Ja tässä on tosi paljon nopeampi tämä tarkennus, mitä tässä ykkösessä.
Ja tällainen, kun vanhemmiten tässä ykkösessä oli tämä tarkennus monesti ongelma itsellä, että huomasit vasta jälkeenpäin, että se ei olekaan tarkentanut ja koko materiaali on pikkusen epätarkka, koska tästä pienestä näytöstä ei nähnyt, jos se ei ihan täysin tarkentanut ja piti aina vähän varmistella, että se nyt on fokus kohdallaan. Mutta mitä tätä on nyt käyttänyt, niin tämä on tosi nopea tarkentamaan. Ja siinä on erilaisia noita tarkennusasetuksia. En nyt niitä käy tässä tarkemmin läpi, mutta löytyy kyllä monenlaista. Ja itselle ehkä yksi isoimmista asioista, minkä takia hankin tämän, varsinkin tämän Creator Combon, on tämä DJI:n langaton mikrofoni. Eli tämä yhdistää suoraan tähän kameraan langattomasti ilman mitään apulaitteita. Ja se mikä hyvä puoli tässä on, että tämäkin videon äänet tulee nyt tästä mikrofonista. Tässä on sisäinen tallennustila, niin tätä voi käyttää ihan irtomikkinä muutenkin kameroiden kanssa. Ja tämä on kanssa mikä oli tosi hieno, mikä oli hieno huomata, että ne on laittanut tähän sulkunäppäimen. Eli saat kamerasta laitettuun tallennuksen päälle ja pois. Ei tarvi aina kävellä sinne kameralle asti. Tosi näppärä. Ja tässä mun entisessä setupissa tähän piti ostaa tämmönen 3,5 milli adapteri, joka tuli tänne pohjaan. Tässä saa piuhan kiinni. Sitten tuli langattoman mikrofonin vastaanotin ja sitten langaton mikrofoni. Eli tällä korvattiin tavallaan tämä, mutta kuten huomaatte, niin tässä on heti yksi laite enemmän, mikä pitää ladata ja muistaa laittaa päälle. Ja sitten on vielä piuhia, mitä laittaa. Ja mitä testasin tuossa, niin tämä DJI Pocket 1 adapteri ei tuntunut toimivan tässä kolmosessa. Että vaikka tämän kytki tuohon, niin se ei ilmoittanut mitään, joten siihen ei suoraan saa esimerkiksi tämmöistä täsmämikkiä. Tai tämmöistä, siihen ei saa suoraan tästä irtomikkeä niin kuin piuhalla. Et siihen varmasti on sitten ostettava oma adapteri, että se oli vähän huono. Ja se mikä on uutena tässä on myös pystykuvaus tehty tähän aika helposti. Että nykyisin jos kuvaa ihmiset monesti noihin Instagramiin tai TikTokiin, niin se on tuohon tehty silleen helpoksi, että se kuvaa suoraan sitä niin kuin pystyversiona. Itse en ole hirveästi käyttänyt, mutta on semmoinen mahdollisuus. Ja tuo kanssa, mikä on kiinnostanut itteni joskus kokeilla, niin tuo live-striimaus esim. YouTubeen, niin ykkösessä ei ollut sitä mahdollisuutta. Kakkosessa jo oli ja se vähän harmitti. Ja sitten monesti, mikä että vaikka kameran saisikin live-striimauksen, niin sitten tuo mikrofoni vielä, että se olisi tämmöinen niin kuin lähellä oleva mikki. No itse mitään kuvan hallissa, niin se ei toimi yhtä, jos on siellä kaukana hallissa. Mutta tällä nyt on mahdollista testata. Jos tulee joku hyvä aihe itselle mieleen, niin pitää testata tuo live-striimaus, että miten se tämmöisellä toimisi. Että tämän saa suoraan niin kuin laitettuun VLANiin ja live-striimaamaan. Ja ainakin toivon, että se toimii myös mikin kanssa samaan aikaan. Sitä en ole vielä testannut. Ja tässä on tämä... Ykkösessä ei ollut VLANia, eli jos halusit puhelimeen tai nettiin päästä tällä, niin tähän piti ostaa tämmöinen erillinen VLANin lisäpalikka. Ja tässä oli se huono, että tätä pystyi kyllä lattaamaan, mutta tähän ei saanut silloin kiinni tätä mikrofoniadapteria. Eli tämä ei toiminut niin kuin VLANi ja ulkoinen mikki yhtä aikaa ikinä. Tässä se on rakennettu tähän sisään koko VLAN, että tähän ei tarvitse mitään erillisiä palikoita sen takia laitella. Siinä kakkosessa oli semmoinen do it all handle, missä oli lisäpalikka, vähän samantyylinen kuin nämä. Ja siinä oli VLANi ja se tuon oman sen version langaton mikki, mutta tässä ne on kaikki onneksi nyt rakennettu tähän sisälle. Tämä nyt oli tämmöinen oma näkemys tästä eroista tähän ykkösen ja kolmosen välillä. Ja mitä odotan tältä kameralta nyt tähän oman tämmöiseen amatöörikuvailuun, niin on parempi kuvanlaatu, parempi ääni, helpompi käyttää ja mahdollista testata tuota live-striimasta jossain vaiheessa. Että hyppy on kyllä tästä ykkösestä aika iso tähän kolmoseen, että sitä ei tarvinnut niinku
miettiä itse tässä. Mutta tämmöiset mietteet oli minulla. Sinällään on tällä vielä hintaa tällä kameralla, mutta me toivon, että me säästän sen tuossa editoinnissa ja muussa kuvaamisessa sen verran hermoja, että se tulvi maksaa itsensä sitä kautta takaisin sitten. Tämä on tämä hyvin palvellukki monta vuotta jo. Tämmöinen kamerakaluston päivitysvideo tällä kertaa ja nähdään taas seuraavalla. Moro!